Me luemme ensin täältä Matteuksen evankeliumi 5. luvusta, eli vuorisaarnasta muutaman jakeen. Kun Jeesus näki kansanjoukot, nousi hän vuorelle, ja kun hän oli istuutunut, tulivat hänen opetuslapsensa hänen tykönsä. Hän avasi suunsa ja opetti heitä ja sanoi, autuaita ovat hengellisesti köyhät, sillä heidän on taivasten valtakunta. Ja vielä 4. jae on autuaita ovat murheelliset, sillä he saavat lohdutuksen. Ja sieltä lopusta vielä, tässähän on 8 tällaista autuaaksi julistusta, niin lopusta sitten sanotaan 10. ja 11. näin. Autuaita ovat ne, joita vanhurskauden tähden vainotaan, sillä heidän on taivasten valtakunta. Autuaita olette te, kun ihmiset minun tähteni teitä solvaavat ja vainoavat ja valhetellen puhuvat teistä kaikkinaista pahaa. Iloitkaa ja riemuitkaa, sillä teidän palkkanne on suuri taivaissa. Sillä samoin he vainosivat profeettoja, jotka olivat ennen teitä. Amen. Nyt meillä on sellainen aihe, jossa minä alusta opettaisin vähän samaan suuntaan kuin mitä olen aikaisemmin opettanut missio Sakariassa, mutta sitten sen lopussa, loppupuolella on kova pala purtavaksi. Ja se on näin komea poika, josta on tarkoitus sitten puhua lopussa. Näkyykö takapenkiläisille kanssa? Tunnistaako joku tällaisen kaverin? Kuka hän on? Onko Väinö, Väinö kuullut jo näin? Kuinkas moni on lukenut hänen kirjojaan muuten? Kuva ja sana suomentaa näitä ja tässä on yksi hänen kirjoista. Nyt minun on tarkoitus ottaa pikkusen sellainen kovempi ote tähän kirjan kirjoittajaan. Ja olen katsellut myöskin filmeistä hänen oppituntejaan siellä suuressa Lakewoodin seurakunnassa. Hän on Texasissa, Houstonissa. Vaikuttaa ja yli 40 000 ihmistä kokoontuu viikoittain hänen seurakuntaansa. Hänellä on niin isot salit siellä. Amerikan suurin seurakunta ja häneltä lähetetään hänen tästä tilaisuudestaan ja kokouksistaan tietoa ainakin 7 miljoonalle amerikkalaiselle ja miljoonille muille ympäri Euroopan ja ympäri maailman. Hän on kuuluisimpia saarnaajia tällä hetkellä täällä lännessä. Mutta sitten tulemme sellaisen kysymykseen, että miten se sitten muuten, mitä hän opettaa? Mutta pidämme vähän sitä jännityksessä vielä tuota Joelia, tuossa hän on siis Joel Osteen, pastori Joel Osteen. Hänen isänsä opetti jo aikoinaan, mutta siirtyi ajasta iäisyyteen 99. Mutta kun Joel tuli ruoriin tälle laivalle, niin tuli räjähdysmäinen kansanpaljous hänen seurakuntaansa lyhyessä ajassa. Mikä mies tällainen on meidän päivinä, joka saa näin isot joukot kokoon? Jos Väinölläkin olisi 40 000 seurakunta, niin mitäs tässä tulisi? Tällaiset tilat olisi... Yörtys. Aivan pieniä. Joo. No niin, mutta ennen kuin Joelista itsestään vähän otamme tässä kuvaa, niin me aikaisemminkin olemme olleet huolestuneita siitä, kuinka maailmalla on paljon tällaista luopumusta ja laittomuuden aikaa ja harhaoppeja, kaikenlaisia. Ja tätä sanotaan jälkikristilliseksi ajanjaksoksi, mitä me elämme, luopumuksen laittomuuden ajan aika siis. Ja jälkikristillisestä Euroopasta puhui jo Suomen lähetysseura eräässä ohjeistusvihkosessa 1981. Minullakin on tallessa jossain. Siis jälkikristillinen Eurooppa 1981 jo. Mitä se nyt on? No, siellä sanottiin silloin, kun Amerikoissa, kun tämä presidentti Donald Trump tuli virkaan, että nyt on totuuden jälkeinen aika alkanut.
oli jälkikristillinen ajanjakso, nyt totuuden jälkeinen aika. Jos me emme näitä ollenkaan ajattele, että tällaista on ympärillä enenevässä määrin, niin siinä on suuri vaara, että itsekin menee mukaan siihen. Ja toisen maailmansodan jälkeen erityisesti Euroopassa ja länsimaissa nousi esiin tämmöinen niin sanottu postmodernistinen ajattelu ja jumaluusoppi, eli jälkimoderni. Moderni oli silloin joskus Ranskan vallankumouksen aikana. Ja mitä se on tuonut meille tähän aikaan sitten, niin se on tuonut tämä, että aika, yhteiskunta ja kirkko on muuttuneet moniarvoiseksi niin sanotuksi. Viisaiden kielellä ja normittomiksi paljossa. On vaikea löytää kirkosta ja seurakunnistakin yhteiskunnasta enää sellaista yhtenäistä arvopohjaa, joka kiistattomasti nousisi Jumalan sanasta. Tai edes tietystä oppirakennelmastakaan, koska ei sitäkään oikein selkeästi enää ole. Ja kyllä monet yrittää tiukasti pitää kiinni tästä, että tämä ja tämä, mitä me opetamme, on oikea oppia tietysti. Tämä on ekleesiaa ja tämä on tätä, niin kuin Väinökin on sitä paljon korostanut, mutta miten se käytännössä sitten on täällä suurilla rintamilla, niin se on sitten jo toinen kysymys. Ja on sanottu, että niin valheellista aikaa ei ole aikaisemmin ollut tämän Jumalan pojan inkarnaation jälkeisessä 2000-vuotisessa armotalouskaudessa kuin mitä nyt on. Jos seuraa noita uutisia vähänkään tarkemmin, niin siellä on aivan äärettömän suurta tämä tämmöinen ihmisten puljaaminen ja narraaminen ja valheessa eläminen, siis vilpissä ja valheessa eläminen. Ja siitähän kuvastuu meille, että tämä, että me elämme niin sanottua lopun aikaa tässä, joka suuren luopumuksen laittomuuden ajaksi kutsutaan tämä lopun aika. Valtavan suuri luopumus mistä? Jumalasta, Jumalan tahdosta. Ja laittomuus joka puolella kiertää ja syö ja puree, niin kuin se neljäs peto siellä Danielin kirjassa oli, Daniel 7. Söi ja murskasi. Ja mitä se ei syönyt ja murskannut ja käsitellyt, niin hän tallasi jalkoihinsa loput sitten. Tämä on tämä aika, mitä me nyt elämme. Ja nyt pitäisi olla kanttia kertoa ja puhua ihmisille, missä on totuus. Raamatussa ja Raamatun keskushenkilö on Jeesus Kristus, ainoa pelastaja. Jumala yhden ainoan miehen kautta voi vain pelastaa ihmisen. Yhden ainoan miehen kautta, joka on Jumalan poika, Jeesus Kristus. Kaikki riippuu tämän yhden miehen varassa. Yhden miehen varassa. Sillä isä antoi hänelle kaiken vallan taivaassa ja maan päällä, kun hän teki tämän valtavan suuren työn Golgatan ristille. Yhden miehen varassa. Ja tätä miestä kaikkein vähiten tänä päivänä seurataan, tai sitten seurataan osittain, tai sitten kielletään kokonaan. Ennennäkemättömät eksitykset tässä ajassa. Ja kun Raamattu opettaa Jumalan tahtoa, niin ihminen heittäytyy poikkiteloin ja sanoo, että eipäs vaan ihmisen tahto. Ihmiseltä kysytään, miten meidän pitää elää tänä päivänä. No siitä me nähdään tämä elämä sitten päivittäisessä elämässä. Aikoina oli vapaus, veljeys ja tasa-arvo siellä Ranskan vallankumouksessa. Nämä sloganit ja nämä sanomat, sanat, niin ne on nykyäänkin olemassa ja niihin paljon viitataan. Mutta missä voi olla vapautta, veljeyttä ja tasa-arvoa, jossa ei tunnusteta Jumalaa? Ei missään. Tämä on valhetta kaikki vaan. Ranskan vallankumouksen sloganit oli valhetta, kun he heittivät nimenomaan sieltä Jumalan pois. Surmasivat kuninkaan ja sanoivat, että me olemme se, joka johdamme. Me olemme Jumala. Näin se teki Adolfikin, eli järjestyksessä siellä
leijona, panteri ja sitten tämä Stalinin karhu ja niin edelleen. Nämä valmisteli tietä tähän meidän aikaan, missä me nyt olemme. Puhuttiin maailman kansalaisuudesta jo 60-luvulla ja sitä ennenkin 50-luvullakin osittain. Eli tulisi yksi maailma saada aikaiseksi, jossa kaikilla on vapaus. Ja tämä veljeys ja tämä tasa-arvo, naisia ei sorsittaisi, feminismi on mukana. Mä tuossa ihan sattumalta satoin vilkaisemaan, kuinka Gustav Johansson, tiedätte varmaan, hän oli aikoinaan Suomen arkkipiispa ja uskovainen, vahvasti uskovainen mies, kuoli 1930. Niin hänen aikanansa oli jo tämä naisasiatoiminta aika vilkasta Euroopassa. Nykykielellä sanottuna feminismi. Ja tiedättekö, mitä hän tuumasi, kun häntä kysyttiin, mitäs mieltä arkkipiispa on tästä? Hän sanoi, että nyt menee valtakunta pilalle ja pieleen, ja tämä on vahingollista myös naisille itsellensä. Feminismi. Naisasiaporukka siihen aikaan nimellä. No tämä ei ole ainut tämä, joka jäytää tätä aikaa, mutta te tiedätte, kuinka paljon on sellaista, mikä poikkeaa Raamatusta, jonka presidenttikin joutui sitten allekirjoittamaan tämän tietynlaisen avioehtosopimuksen. Ja tämä on siinä mielessä kurjaa, kun ihmiset muutenkaan menee naimisiin, niin homot nyt sitten suositellaan vielä virallisilla asiakirjoilla ja lain kustannuksella ja tukemalla sitä. Raamattu kieltää homouden absoluuttisesti ehdottomasti. Tässä käsini osui tuota eilen illalla yksi asia, jonka minä monistin sitten Ruotsista. Tästä otan tuolit vaan. Ruotsista, kun siellä oli nyt sitten erässä seurakunnassa julkisesti nostettu esiin tämä kolmas sukupolvi, tai sukupuoli, ei sukupolvi, vaan sukupuoli. Ja kun siellä hun ja han, niin sitten tuli kolmanneksi henne, H-E-N. Hun on feministinen, eli naisten sukupuoli, han on miesten sukupuoli, hen on sukupuoleton, eli neutraali. Ja nyt sitä kovasti eräs kirkkoherra Westerosissa suositteli, että ruvetaan käyttämään tätä näin. Ja ihmiset rakentelee tietynlaista valtakuntaa, mutta tämä on välillä kyllä aika hurjaa peliä, mitä täällä tapahtuu. No niin, ja nyt kuitenkin me keskitymme näissä tällaisissa eksityksissä tähän menestyksen teologian alueelle, eli äärikarismaattisuuden alueelle. Tässä luennossa, eli tämä oli vähän niin kuin tämmöistä johdantoa tähän mennessä. Ja tämä Texasin mies, villilännen mies Joel Osteen, niin häntä kutsutaan jo amerikkalaisissa medioissa Megawatt Smile Pastor. Megawattinen hymypastori. Semmoinenhan oli tuossa kirjan kannessa kanssa. Hän on vuodesta 2004 saakka kirjoittanut 11 kirjaa, jotka menee kuin kuumille kiville koko ajan. Varsinkin USA:ssa ja nyt nämä kuva- ja sanan julkaisut kanssa tuolla. Ja tuo kirja, mitä minä vilautin, on nimeltä Hyvästä paremmaksi. Tulee hyvästä paremmaksi. Ja jo amerikkalaiset monet arvostelee suurta saarnaajaa siitä, että hän puhuu kyllä siveysoppia, mutta ei pelastuksen sanomaa selkeästi. Eli hän on sillä linjalla myöskin, että kaikki pitää olla positiivista, mitä sanotaan ja mitä opetetaan. Ei saisi negatiivista puhua Raamatusta mitään, vaan ainoastaan positiivisia asioita. Hän jättää pois parannuksen tekemisen, synnin mainitsemisen, mikä on syntiä, Jumalan tuomiot, kaiken sen, missä Jumala tarttuu syntielämään kiinni, sen hän siirtää sivuun.
ja opettaa siis niin sanottua positiivista evankeliumia. Ja tässä voi jo vähän aavistaa tällä linjalla, että senkös takia ne ihmiset parveilee hänen kokouksissaan. Kenenkään ei tarvitse tulla sinne sillä tavalla, että pelkäisi, että nyt jos se näkee minun syntini tai puhuu niistä. Hän ei tee sitä yleensä, paitsi joistakin tällaisista, sanotaan, pinnallisemmista käsityksistä ihmisten heikkouksista tai sitten jostakin tämmöistä metkuista. Niistä hän saattaa kyllä jonkun verran puhua, mutta me tulemme näkemään kohta, mitä hän oikein sanoo tuossa kirjassaan. Minä otan siitä vähän muutaman lainauksen. Mutta minä en oikeastaan uskaltaisi lukea tuota hänen tämmöistä valatyyppistä alkurukousta, millä hän aloittaa jokaisen kokouksen. Minä kuuntelin hänen kokouksiaan muutamia alusta loppuun saakka. Ja hän, netistä, hän aloittaa aina tällä yhdellä rukouksella sen alun. Ja mitä viimeisenä päivänä hän voi vastata Jumalan edessä, kun hän näin puhuu? Minä otan jonkun kohdan tästä. Hän nostaa Raamatun ylös ja sanoo, tämä on minun Raamattuni. Minä olen se, mitä se sanoo minun olevan. No, tämä ehkä on hyväksyttävää vielä. Sitten minulla on se, mitä se sanoo minulla olevan. Minä kykenen siihen, mihin se sanoo minun kykenevän. Kuulen tänään Herran sanaa, myönnän rohkeasti, että mieleni on valpas ja sydämeni vastaanottava. Sekin on vielä ihan hyvä tässä. Mutta sitten hän sanoo, sana muuttaa minut täysin. Otan vastaan oikeamielisen, kuolemattoman, iankaikkisen Jumalan sanan siemenen. Se muuttaa meidät täysin, sanoo. En ole koskaan tämän jälkeen entisen, en koskaan. 3-4 kertaa. Ja sitten Jeesuksen nimeen tämä vielä toistetaan. Ne on peljännyt tätä lausua, koska tuntee sillä tavalla, että väärät henget alkaa heti aktivoitumaan, kun tämä lausuu tänne. Siis ei ole enää raitista tämä homma, vaan hurjat hurmahenget ilikkuu katot tuolla jossain. Ja tähän ansaan menee valtavasti ihmisiä Suomessa. Ja minkä takia tämän otin, niin sen takia, että meidän kylällä on ruvettu jakamaan seurakunnissa tuota kirjaa, mistä minä äsken mainitsin. Eli tulee hyvästä paremmaksi. Eräs tuttu kaveri sitä on ruvennut jakamaan ilmaisjakeluun siellä seurakunnassa. Ja minä kerran jo hänelle sanoin tässä Osteenista, kun hän mainitsi siitä, niin että älä vaan missään ihmeessä sekaannut kovin paljon häneen, nimittäin mieluummin katkaisen nämä yhteydet, eli lukemiset ja muut nopeasti pois, että vain muutu toiseen henkeen. Se on nimittäin poissa armo ja pelastuksen evankeliumi. Siellä pumpataan ihmisistä vain hyviä, kauniita, rohkeita, niin kuin meillä on nämä saippuasarjat. Se on siis ostenilainen saippuasarja, jos minä tätä saisin sanoa. Oho, joku on lukenut tämän kirjan ja sanoo, että ei, kyllä siellä vähän muutakin on. No on, kyllä, mutta se on peitettyä. Katsotaanpas täältä yhdessä sivussa esimerkiksi, kun hän kertoo tällaisen tapauksen, että Paul veljelläni ja ne vaimollaan Jenniferillä on erittäin suloinen pieni Jackson-niminen poika. Hän on aina iloinen ja hänen kanssaan on mukava olla. Joka ilta, kun hän panee pojan nukkumaan, äiti kertoo hänelle jonkun tarinan, rukoilee hänen kanssaan juuri ennen hyvän yön toivotuksia. Ja sanoo, nyt Jackson, siis poikani, muistutan sinua siitä, kuinka siitä kuka sinä olet. Sitten hän käy läpi seuraavan pitkän luettelon supersankareita. Jackson, sinä olet minun supermieheni. Sä oot mahtava ratsu, poliisi King, olet Butch, eli sankarilely Toy Story -elokuvasta jo. Olet pelastava sankarini, olet salama, olet cowboyni, olet baseball, pelaajani ja niin edelleen.
Jackson makaa leveästi hymyillen siellä. Sitten se pitää lopussa hyvin pienen rukouksen, mutta ei kerro, mitä se oikein on. Poika on vasta 3-vuotias. No niin. Miltä sitä tuntuu oikein? Tämmöistäkö se on lasten nukkumaan laittaminen normaalisti, kun uskovassa perheessä laitetaan nukkumaan? Onko evankeliumia mukana paljon? Joo, tämä on täysin vastakohta sille, mitä yleensä vanha kristillinen uskonoppi opettaa pelastumisen asioista, eli ihmisen oma mahdottomuus pelastukseen tulee esille, niin kuin Vuorisaarnassa puhutaan, eli autuaat ovat hengellisesti köyhät, sillä heidän on taivasten valtakunta, mitä luettiin äsken, Matteus 5.3. Hengellisesti köyhä, sellaisen on Jumalan valtakunta. Poika ladotaan täyteen tämän maailman idoleita. Ja tämmöistä on Joelin puheet pitkässä myöskin paljossa. Siis myöskin aikuisille, kun hän puhuu täällä. Sinä olet hyvä, älä suostu missään sanomaan, että sä oot huono kolttosen tekijä, vaan sano, että sinä olet hyvä. Ja jos et saa hyvää, niin muutu tästä hyvästä paremmaksi tai sitä kolttosen tekijästä paremmaksi. Mutta hän ei saarnaa evankeliumia. Ei saarna evankeliumia mitään, vaan jotakin aivan muuta, eli tämä vanhan luomuksen parantelua koko ajan parannellaan, kun sillä yhdessä seurakunnassa pensselillä pensaloitiin tomuja pois ja sillä tavalla. Ja ihmekö se, että seurakunnassa on valtavasti ihmisiä. Mä seurasin niiden kasvoja siinä parissa kolmessa ohjelmassa, jossa hän puhuu alusta loppuun saakka. Siellä Lakewoodin seurakunnassa, niin ihmiset myhäilee aivan valtavasti. Mutta tässä on, tämä on siis ylikarismaattista teologiaa ja oppia voimakkaasti, mutta sitten hänellä on tämmöinen poikkeus ylikarismaattisuuteen nähden, että hän ei kaada ihmisiä siellä, vaan ne istuu kauniisti penkeissään ja hymyilevät kuin Hangon keksimainoksen paketin kupeessa. Joo. Ja ne hymyilee ihmiset siellä ja välillä ne saattaa taputtaa, mutta ei mitään tämmöistä lentelyä penkiltä istuimelta maahan eikä muuta, niin kuin tuossa normaalissa äärikarismaattisuudessa on Amerikoissa yleensä. Ja ne kuuntelee siistisi, koska hän osaa tämmöisellä peilikuvan kauniilla kasvon ilmeellä nimittäin kertoa se, että miten ollaan hyviä ihmisiä joka paikassa. Mutta ei ollenkaan synnistä eikä vanhan Aatamin kuolettamisesta ei sanaakaan. Ja kun siitä ei puhuta mitään, niin armokin jää vain ihan toisarvoiseksi asiaksi käsitteenäkin. Tämän kirjan lopullahan minä huomasin yhdessä paikassa mainitsee sanan armo, mutta se hän hyppäsi äkkiä se ohit. Joo. Eli nyt jos vanhanaikaista evankeliumia saarnataan, niin ihmisiä ei tule kokouksiin paljoakaan. Niitä pitää voidella nimittäin tämän ajan hengellä ja sitten niitä kyllä tulee paljon, mutta toinen asia on se aukeneeko taivaan portit. Ne tuskin aukenee sen jälkeen. Nämä on aina säälinyt tätä Osteen ja hän on muuten tämmöinen mukava mies, mutta tässä tämä ylikarismaattinen henki sokaisee. Tässä minä nyt ensimmäisen kerran itse tunsin vahvasti, kun minä luin tuon sen alkurukouksen tämmöisen kuin valaa, minkä se vannoosi. Niin joku jo varoitti minua aikaisemmin, että älä vaan käytä sitä, että sä itse joudut tähän kiipeliin. Herra varjelko tästä. Eli ne ihmiset, jotka siellä on mukana, niin ne tavalla tai toisella saa sen tietyn hengen siitä osallisuuden. Ne ei osaa ajatella enää toisella tavalla. Tämähän on monessa hengellisessä seurakunnassakin ilmiö. Ajatellaanpa vaikka lestadialaisessa seurakunnassa, niin kun jos ne on, se on ihan toinen tähän verrattuna, mutta että ihmiset saavat tietyt käsitykset, siinä ne tahtoo pysyä sitten loppuun asti, elämänsä loppuun asti. Eli hengestä on kysymys. Hengestä on kysymys, joo. Hengestä on kysymys. Eli mikä henki? Vieras henki, vieras evankeliumi, vieras Jeesus. Mä oon kirjoittanut semmoisen kirjasen, lyhyen traktaatin aikoinaan 09, jossa näistä asioista varoitetaan kanssa. No, tämä on aivan erikoista täällä tämä
hänen opetuksensa. Eli tällöin se poikkeaa normaalista ylikarismaattisuudesta siinä, että hän ei kaatele ihmisiä eikä näitä parantumiskokouksia järjestä, vaan hän puhuu niille tällaista sanaa. Ja sitten hän sanoi, että nää kun kuulet ja tämän sanan, niin et ole koskaan enää entisesi. Vaan sinä muutut. No sitten tullaan tähän semmoiseen vaaralliseen ja vaikeastikin käsitettävään ytimeen. Kun täällä yleensä normaalistikin ja tälläkin puhutaan Osteenin opissa ja teologiassa sellaisesta asiasta kuin menestys tai täyttä ilmestystiedosta. Ilmestystieto, mikä se on? Onko tämä tuttu tämmöinen sana ja sanonta muuten? Tätä ilmestyksen kautta tietoa. Joo, mutta sitten jos joku saa ilmestyksen armolahjalla tietoa, niin sen pitää pysyä kiinni Jumalan sanassa. Muussa tapauksessa se on tällaista, jolla on siivet ja se lentelee ihmisten luona vain ilman päämäärää ja ilman perustaa. Sanotaan niitä asioita, mitkä on niin kuin tälle ominaista, tälle opin käsitykselle, mikä tällä Osteenilla esimerkiksi on, tai ylipäätänsä ylikarismaattisuus tai äärikarismaattisuus. Niin se käyttää tätä sanaa aika usein. Eli se saa tällaista ilmestystietoa ja se pitää yhtä lailla sitä varmana kuin Jumalan sana. Eli se pitää puhuttuna Jumalan sanana sitä. Puhuttuna Jumalan sanana. Ja nyt jos kaveri jättää sanasta pois parannuksen tekemiseen, syntien mainitsemisen, ihmisen itsensä tuntemisen opetuksen, ja puhuu ilmestystietoa ja vain rajoitetusti niitä asioita, joita tämä henki hyväksyy, niin ihmiset ovat harhaoppien vallassa. Ne ei saa Raamatun opetusta, vaikka tämä nostaa Raamatun ylös. Se ei ole oikea Raamattu silloin hänelle se sanoma siellä. Vaan saksitsee sieltä Raamatusta parhaat palat pois ja jättää ainoastaan sellaiset, jotka niin kuin palvelee ihmisten arkipäiväistä elämää täällä ajassa. Eli niiden kunniaa ja mainetta ja elämää petrataan tällä ajallisella opetuksella, eli annetaan neuvoja siihen. Hän saattaa mainita kyllä, että Jumala tekee tämä. Älä koskaan sano, että minä en voi miksikään muuttua, Jumala voi sinua tehdä, Jumala voi sinua muuttaa, hän sanoo. Mutta kun tarkemmin mennään katsomaan, niin sitten kun tämä ilmestystieto tähän tulee, niin sillä ei olekaan juuria Jumalan sanassa muuta kuin osittain ainoastaan. Ainoastaan osittain tiettyjä pieniä osa-alueita. Ja ihmistä koko ajan niin kuin tällaisella kermakakkuvaahdolla voidellaan. Ei ole ruisleipää, vaan kermakakkua vaahtoa koko ajan. Tämä on aika hurjaa. Ja hänen seurakuntansa sanotaan megawattiseurakunnaksi. Megawattikirkko. Yhdysvaltain suurin. Ja kun kysytään häneltä, että miksi hän ei sisällytä kaikkia Raamatun kohtia opetuksiinsa tai edes kirjoihinsa, hän vastaa, että hänen tehtävänsä on olla ihmisten elämän valmennusmestarina. Valmentaa ihmisiä mihinkä elämään, tähän ajalliseen elämään, että ne selviytyisivät täällä. Mutta se iankaikkisuuden puoli on siellä kovasti varjossa, vaikka joskus hän saattaa lainausmerkeissä ehkä erehdyksessä nostaa sinne sellaisiakin termejä, mitä käyttää vanha-aikaiset kristityt, mutta vain muutaman harvan. No niin, ilmestystieto, se on Raamatussa mainittu kyllä sillä nimellä, mitä he sieltä poimivat. Onko muuten joku kuullut, miten Raamatussa käytetään, millä tavalla tätä ilmestystietoasiaa? Se on
Se on minulle ilmestyksen kautta tehtäväksi. No, puhua evankeliumista. Joo, mutta he käyttävät puhuttua sanaa ilmestystiedon perustana. Ja kun pappi saarnaa, niin he olettavat, että aina mitä se sanoo, vähän niin kuin paavin vallassa aikoinaan oli. Kaikki mitä paavi sanoi, niin se on uskottavaa. Ja tässäkin tapauksessa, mitä siellä saarnataan, pidetään uskottavana, vaikka se poikkeasi Raamatusta kuinka paljon. Hän vetää sen pintakuorrutuksen päälle ja sanoo, että tämä on Raamatussanalla rakennettu, tämä on tällä yliluonnollisella puheesta nousevalla ilmestystiedolla rakennettua elämää. Joo, no siitä keskustellaan sitten vähän tuossa väliajalla, mutta mitäs meillä on jo aikaa mennyt tässä? Puolisen tuntia vaan ainoastaan. Ja sitten joku on kritisoinut häntä. Täällä minä otan muutama otteen näistä hänen puheistaan, eli tällaisenkin, että minulla on oikeus mielen rauhaan. Oikeus. Oletteko ajatelleet muuten koskaan tätä, kun monet ihmiset sanoivat, että mulla on oikeus siihen ja siihen asiaan? Ihmiset eivät ajattele tai ymmärrä sitä, että meillä ei oikeastaan oikeutta mihinkään muuta kuin armoon. Armon kautta meillä on se, mikä meillä on. Jos meillä on pelastus, niin se on armoa kaikki. Jos meillä on jokapäiväinen ruoka ja juoma, se on armoa kaikki. Ei mulla oikeutta on näihin. Kysymys on armosta. Koska ihmisenhän piti tuomita kadotuksen ja Jumalan poika tuli siihen väliin. Stop. Ja maksoi velkamme ja asettui hakattavaksi ja rangaistavaksi siksi, että me olimme kadottaneet Jumalan tuntemiseen ja Jumalan tahdon. Joutuneet jumalattomaan elämään. Niin tämän kautta, Golgatan ristin kautta tarjotaan ainoastaan meille armosta se, mikä meillä on. Me ei mitään muuta ole. Ja tämä puoli justiin Joel Osteenilla on laatikossa tai jossain muualla. Hän maalailee ihmistä suureksi ja mahtavaksi ja ylpeäksi, joka kohantelee vain hartioitaan ja nostaa käsiänsä ja tällä tavalla, että Jumala loi sinut viisaaksi, mahtavaksi, kykeneväksi, taitavaksi. Näitä puolia hän korostaa koko ajan. Mutta vaikka hän olisi mitään taitoa täällä, hän itse muuten, niin tiedättekö miten hän itse elelee siellä. Hän elelee valtavan hienossa loistoasunnossa, niin kuin ylikarismaatikot yleensä amerikkalaiset elelevät. Ja hän oli rukoillut sellaista loistoasuntoa itselleen. Ja kolmea hissiä, niin isoa taloa, että siinä on kolme hissiä vähintäänkin. Sitten hän oli käyttänyt tällaista tiedon sanaa, liittänyt sitä Raamatun sanaan. Eli Jumalan luomiskertomukseen. Tulkoon Joelille eli Osteenille hissit, kolme kappaletta. Tulkoon hänelle niin iso talo. Ja ne tuli. Hissit tuli, talo tuli ja kaikki ne ja ne. Luomiskertomuksesta Jumalan sanoja otetaan tähän tietoon, mikä tulee tähän ilmestystietoon liitettyä. Ihmiset käskee Jumalaa, eli menestyksen teologiassa ei vain tällä Joelilla, vaan kaikessa muussakin menestysteologiassa on tämä, että Jumala on juoksupoika, häntä käsketään. Sillä tavalla Jumalalta pyydetään niitä asioita vain, jotka minua miellyttää ja ovat minulla omasta mielestä hyviä. Mutta vanhan ajan kristitty kulki ryömiä ja polvilla ja rukoili armoa. Tämä on modernin ajan kristillisyyttä, joka ei ole oikeastaan sitä ollenkaan. Tämä on valhe apostolien oppia. Tämä on valhe aurinkoa tämä kaikki. Ja valtavat määrät seuraa tällaisia ihmisiä. Meidän kylälläkin kaveri, jota minäkin olen pitänyt vähän niin kuin semmoisena suoraselkäisempänä, rupesi ilmaisjakelussa jakamaan tätä kirjaa. Eksitystä koko ajan. Voimakas eksitys. No niin. Ja
Sitten hän sanoi, että jos ymmärrät asemasi Jumalan lapsena, olethan kuninkaallista sukua. Lakkaa valittamasta, en kykene, en osaa. Ja niin edelleen. Lakkaa valittamasta. Mutta Jumala on saattanut pistää heikkouteen. Koska ihmisellä hyvin herkästi tulee vanhasta luomuksesta ylpeyden henkeä. Vielä uskovaisenakin ollessa. Jos Jumala on pistänyt hänet pikkusen kulkemaan konttimalla ja nöyrtymään, sitä ei voi loihtia pois. Vaan kaikessa pitää seurata Jumalan tahtoa. Eli on konttimisen ajat ja on sitten ne seisomisen ja kävelemisen ajat. Meitä ristit, nämä toisella kielellä sanottuna, nämä on ristejä, joilla Jumala meitä pienentää. Jos joku ei ota joka päivä ristiänsä ja seuraa minua, sanoo Jeesus, hän ei ole minulle sovelias. Tässä seurakunnassa ja äärikarismaattisuudessa poistetaan ristit. Ja rakennetaan elämää vain voiton varaa. Voittava sana, voittava evankeliumi, käytetään näitä termejä täällä. Jeesus sanoi, että ilman minua te ette voi mitään tehdä. Sitten hän sanoo välillä, että näille, jotka ei niin kuin ole ihan uskostansa varmoja, niin hän sanoo, tule Jeesus sydämeeni asumaan, minä teen sinusta Herrani ja Jumalani. Oho, minunko asia se on tehdä hänestä sellainen? Vai Herran asia on tehdä minusta uskovainen niin, että minä uskon häneen ja ymmärrän pelastuksen työ. Hän kääntää siis tällä lailla siksakkia näitä asioita koko ajan. USA on suurin seurakunta. Ihmiset juoksee perässä. Vanha-aikaiset parannussaarnat, herätyksen henki. Kaikki sellainen joutunut huvikristillisyyden ja menestysvillityksen jalkoihin tänä päivänä. Samoin Jumalan vanhurskaudesta puhuminen, Jumalan pyhyydestä, Jumalan tuomiotoimista, jotka ovat lähestymässä ihmiskuntaa. Näissä ryhmissä ei niistä puhuta, muuta kuin ihan joskus sattumalla. Joskus sattumalla. Mulla on tässä ruotsalainen kirja, kirjasta muutama ote, jossa arvostellaan, silloin kun Ruotsissa oli tämä liivesuudilaisuus, elämän sanalaisuus, eli ylikarismaattisuus tai äärikarismaattisuus hyvin vahvaa. Mutta tämä johtaja karkasi Rooman kirkkoon tässä joku parisen vuotta takaperin, Ulf Ekman. Niin tätä arvosteltiin eräs teologi, joka asiasta oli tietoinen, niin hän sanoi, että tämä menestyksen teologia, joka on myöskin Osteinilla, niin käyttää Jumalaa välineenä. Jumalalla on välinearvo. Ja Jumalan tehtävä on antaa ihmiselle, mitä hän ikinä itse haluaa. Tämä on menestyksen teologian ydintä tämä. Tietysti rukouksella ja uskolla. Se on uskosanalainen liike toisella sanalla. Ja täällä Suomessakin pyörii tätä linjaa TV-seiskoissa ja kaikkialla, missä yleensä kristittyjä ja uskovia on, niin tätä henkeä löytyy vähän joka puolella. No niin, ja sitten sanotaan, että Jumala on tällaisella opilla käsitettynä tarkoituksenmukainen vain niin kauan, kun hän täyttää ihmisen tarpeet. Sitten potkaistaan pois. Onko tämä oikea jumalakäsitys tämmöinen? Tämä on myöskin Osteinilla siellä. USA on maailman suurin kirkko. Jäseniä hirveästi. Ja pepsodentti hymyy. Juuri. Mutta sääliksi käy sellaista kaveria, joka on joutunut tähän. Koska sitten kun tehdään tiliä viimeisenä päivänä, miten siinä oikein käy?
kuin vähemmilläkin töppäyksillä varustetut vapisee Jumalan edessä. No niin, ja sitten hän sanoo tämä kirjoittaja, tämmöinen kuin Willy Georg, että tavallinen kristillisyys, eli tällainen klassinen vanhanaikainen kristinusko, siinähän opetettiin elämän tarkoitusta ja erityisesti sitä, että ihminen pääsisi vapaaksi synneistään ja ensiksi saarnataan tätä syntitietoisuutta, että ihminen ymmärtäisi, että hänen syntinsä tulee saada anteeksi voidakseen päästä taivaaseen. Tämä oli tätä vanhanaikaista sanomaa parannussaarnaa ja evankeliumin osia. Päästäkseen iankaikkiseen elämään, ettei joutuisi iankaikkiseen kadotukseen. Tämä on kokonaan poissa menestyksen teologian opetuksesta. Tai joku voi vilauttaa sitä muussa merkityksessä, mutta Ostenilla ei löydä tätä ainakaan niissä puheissa, mitä minä niitä kokouksia olen seurannut sieltä. Ja tämä kirja, ja hänellä on 11 kirjaa kaiken kaikkiaan tehty, ensimmäinen vuonna 2004. Tämä on 2009 käännetty suomeksi ja englannin kielellä 2007 ilmestyi. Mutta näissä on sama henki näissä kirjoissa. Olen tuossa seurannut asiantuntija-aineistoa aika pitkälle myös, ettei se nyt pelkästään olisi meikäläisen käsittämiä asioita. Niin muuallakin kuin tässä ruotsalaisessa arvostelijassa, tämä arvostelijan mukaan, niin on samankaltainen tämä ydin, josta on varoitettu niin muuallakin. Muun muassa eräs amerikkalainen saarnaaja kuin David Washer. Ja Washer tarkoittaa pesijä, David pesijä. Hän on baptistisaarnaaja ja joku on kertonut, että hän olisi entinen homo ollut, mutta nämä on niitä ääritapauksia, joka sen jälkeen oli tullut totiseen puhdistukseen ja uskoon. Ja nyt kun hän saarnaa, niin nyt hän saarnaa tällaista menestyksen teologiaa vastaan koko ajan. Ja sanoi, että Amerikoissa tämä on ottanut 70-80% kristillisyydestä vallan. Vähintäänkin tämä äärikarismaattisuus. Jossa ihmisiä ei saateta vanhanaikaisella tavalla syntiensä tuntoon ja pelastuksen osallisuuteen. Vaan kuorrutetaan kakkua vain päältä päin koko ajan. No sitten vielä palaan pikkusen siihen ruotsalaiseen arvostelijaan, joka sanoo tästä menestyksen teologiasta tällä lailla, että tämähän on lähtöisin sieltä Tulsasta, jossa tämä Kenneth Hagin aikoinaan tämän nosti esille. Ja siellähän se ruotsalainenkin Ulf Ekman kävi oppimassa. No muuten, kun minä työmatkalla kävin Amerikoissa, niin 6 kilometrin päässä tästä laitoksesta, jossa koulutetaan äärikarismaatikoita. Ja mä olin Stefanus-lähetyksen, eli marttyyrilähetyksen palveluksessa, ja marttyyrilähetyksen toimisto oli 6 kilometrin päässä Tulsasta. Lentokoneella laskeudun Tulsaan, ja mä sanon niille amerikkalaisille karismaattisille veljille, ei karismaattisille, anteeksi, kyllähän ne niitäkin olivat varmaan, mutta nämä oli näitä marttyyrityön asiantuntijoita, että voisikohan joku teistä lähteä minulle näyttämään ja käyttämään minua tuolla livesuudilaisten porukassa, eli menestysteologian porukassa, että vähän näkisi, miten se käytännössä tällä toimii. Älä kuvittele, että lähtee sinne. Se on semmoinen paikka, että ei, kukaan ei lähde heistä näyttämään heitä. Eikä minua käyttämään siellä. Okei, se oli hyvä, että se jäi siihen. Tämä sanoo sitten, että niillä on tällä heikiniläisyydellä on 4 tämmöistä porrasta, uskon askeleita, uskon tason portaita. Ensimmäinen on pelastumattomat ja pakanat. Toinen on tavalliset kristityt, lainausmerkeissä, luterilaiset ja muut sellaiset. Kolmantena on sitten karismaattiset hengellä kastetut, mutta jotka eivät vielä ihan kunnolla tiedä, mitä on menestykseikäs elämä.
on henkikastettuja, eli helluntalaiset ja sitä linjaa olevat on kolmannella asteella vasta. No neljännellä on framgångsrika, niin kuin Ruotsissa sanotaan. Eli ne menestyksekkäät sitten. Ja siinä he istuvat kuninkaan istuimella. He ovat jo kruunattuja. Nimittäin heitä hallitsee reema, eli tämä puhuttu sana, roomalaiskirja 10.8 esimerkiksi käytetään tätä reema-sanaa. Se tarkoittaa muutakin kuin pelkkää puhuttua sanaa. Se on tämä synonyymi sanalle logos, eli sana, jota Johanneksen evankeliumissa puhutaan. Ja tämä ilmestystieto, mikä tulee, niin se tulee sille neljännelle asteelle erityisesti. Suoraan Jumalasta, sanoo tämä tutkija näiden mielestä, jotka ovat tällä tasolla. He ovat uskossa, elävät uskossa, vaeltavat uskossa, tekevät voimatekoja uskossa ja niin edelleen. Tämä on se neljäs aste, jollainen pitäisi olla tämän laskelman mukaan Joel Osteenin kanssa. Paitsi, että Osteen ei tee niitä voimatekoja. Mutta yhdellä ainoalla Raamatun kohdalla voisi kumota tämän, jos me luemme sen lopuksi. Ja se on ensimmäinen korintolaiskirjeen 4. luvun jakeesta 8. Paavali huomasi, että, ja Jumala huomasi Paavalin kautta, että Korintossa oli liivesuudilaisia, eli osteenilaisia tai menestyksen teologeita. Ei kaikki, mutta tämmöinen ryhmä oli sinne syntynyt, ja se on ensimmäinen korintolaiskirje 4.8. Luetaan se tästä vielä lopuksi. Te olette ravitut ja teistä on tullut jo rikkaita. Ilman meitä teistä on tullut jo kuninkaita, siis kuningastaso. Kunpa teistä olisikin tullut sellaisia, niin mekin pääsisimme kuninkaiksi teidän kanssanne. Sillä minusta näyttää, että Jumala on asettanut meidät apostolit viho viimeisiksi, aivan kuin kuolemaan tuomituiksi. Meistä on tullut kaiken maailman katseltava sekä enkelten että ihmisten. Me olemme houkkia Kristuksen tähden, mutta te älykkäitä Kristuksessa. Huomio, älykkäitä Kristuksessa, kykeneviä, taitavia Kristuksessa. Mutta me olemme heikkoja, te olette väkeviä, voimakkaita, joelilaisia ja niin edelleen. Te olette kunnioitettuja, niin kuin näkee siitä, että yli 40 000 seurakunta pyörii Joel Osteenin ympärillä. Mutta me olemme halveksittuja. Vielä tänäkin päivänä me kärsimme tätä hetkenä nälkää ja janoa, olemme alasti meitä piestään, me kuljemme kodittomina. Me näemme vaivaa tehden työtä omin käsin. Meitä herjataan, mutta me siunaamme. Meitä vainotaan, mutta me kestämme. Meitä parjataan, mutta me puhumme leppeästi. Meistä on tullut kuin mikäkin maailman tunkio. Kaikkien hylkimiä aina tähän päivään asti. Olisiko Paavalilla voinut olla noin iso seurakunta paikan päällä joka kerran? Paavali teki työtä siinä voimassa ja hiljaisuudessa ja voimakkuudessakin, mitä Herra antoi. Mutta minkä takia Paavali nyt luettelee itsensä tällaiseksi? Sen takia, että Jeesus oli tällaisessa asemassa. Ja jos mestari on ja häntä seurataan, totta kai mekin kuljemme samanlaisissa askeleissa. Eli mitä lähempänä Jeesusta ollaan, sitä vähemmän meitä arvostetaan. Ihmiset eivät välitä mitään. Kotiseurakunnassa sanotaan, hei, sinua kutsuta puhumaan tänne. Koska sä oot vähän semmoinen, että sä puhut vähän liian voimakkaita asioita tai niin edelleen. No niin. Ei ole arvostusta seurakunnassa. Mitä lähempänä Herraa eletään, sitä enemmän meitä parjataan.
Ja joudumme kulkemaan ikään kuin viimeisillä sijoilla. Näinhän Jeesuskin sanoi, että älköön kukaan korottako itseänsä, ettei joutuisi viimeiseksi. Eli tämä ajatus oli tässä. Tai päinvastoin. Ja Jeesus oli alfa ja omega, eli omega on viimeinen aakkonen kreikan kielessä ja alfa on ensimmäinen. Niin hän tuli ensin omegaksi tänne maan päälle, eli viimeiseksi. Mutta sitten hän tuli ykköseksi jälleen, mikä virka hän oli taivaassa. Hän tuli aaksi, ykköseksi, alfaksi sitten kolmantena päivänä, kun nousi kuolleista, voitti synnin, kuoleman ja perkeleen. Hän on kuoleman voittaja, Jeesus Kristus. Aamen.